Ja hyvää päivää, rakas soittaja. No, rakas kuuntelija vittu, täällähän me ollaan. Hienoa, täällä on siis kuuntelijoita. Mitä kuuluu? Kuka siellä on? Tässä oltiin jossakin tämmöisessä vitu niinku mikä tää oli? Saatana maahanmuuttaja hommassa, eikö? Niin, meitä on täällä moneen Niin, tässä on tosiaan, mä oon aivan niinku tämmöisessä paskamaisessa tilanteessa, että mulla on sukulainen, joka on naimisissa tämmöisen maahanmuuttajan kanssa. No onko se sun mielestä huono asia? No ei. Ei todellakaan. No mutta miten tässä nyt sitten mennään eteenpäin? Mikä on sun valittamisen aihe? Mun valittamisen aihe on se, että nämä maahanmuuttajat eivät ehkä saa työpaikkaa saman viiton tyylin kuin saa suomenkieliset. Eli pitäisi niinku lähteä siitä, että niilläkään ei ole vittu ihan helppo lähteä vittu sitä duunipaikkaa hakemaan, kun niillä se ihonväri näkyy tosiaan siinä, kun ne hakee duunia, niin joo, ei saatana, ei sitten, kun näkyy se vittu naaman väri, niin joo, ei sulle ehkä natsaa mitään duunia. Sä tarkoitat sitä, että neekerit ei saa töitä? No, mut näin se on. Ja mun mielestä se on aivan vitun väärin. Sekin on väärin, joo. Jos meillä on, sanotaan, meillä on ulkomaalainen henkilö, mikä osaa hommat hyvin, niin jos se ei saa duunia, niin ei sekään oikein tietysti oo. Siis niin. Ennemmin töihin semmonen, siis, no joo, siis ammattitaitoinen porukka pitää saada töihin. Se on kans yksi vitun fakta. Mutta tää maahanmuuttokeskustelu, nyt sä heitit taas ihan toisen puolen tästä asiasta. Kato, mulla on aina se toinen puoli. Niin, aivan, kolikolla on toinen puoli aina. Mutta aina. Siis se että jos meillä on suomalaisia työttömiä jollain tietyllä työalalla, niin minkä vitun takia niitä ei työllistetä? Miksi saatanassa siihen pitää lähteä sitten vetoamaan, että meidän pitää saada tänne ulkomaista työvoimaa? Mutta jos tilanne oikeasti on toi, että ammattitaitoista työvoimaa ei oo, niin vittu sama se on vittu, vaikka siellä on somali tai neekeriduunis. Jos se osaa sen homman ja tekee sen homman paremmin kuin suomalainen, niin siitä vaan saatana. Se on kaikkien etu. Mä oon ihan samaa mieltä, mutta mua vittu oikeesti hävetti olla niinku samassa työpaikassa tai oikeesti siinä vittu tilanteessa, kun mun vittu toi kaveri seistiin samassa paikassa siinä tämmöisessä vaasalaisessa. Mä voin sanoa, että se on vaasalainen saatanan kukkakauppa. Niin hän kysyi, että olisiko työharjoittelupaikkaa. Niin tää muija siinä, joka sanoi, että niinku ei ole, ei vaan ole, vittu. Sen takia, että ei oo vittu tarpeeksi ruotsin kieltä. Voi vittu, että mua hävetti olla suomalainen ihminen siinä saatana tilanteessa. Mun teki meille sanoa, että oliko tää kyse nyt saatana jostakin vittu niinku tämmöstä oliko kyse tästä
vittu ihon värissä tai jostakin. Mut siis mua niinku jotenkin... Siis mä en voi edes sanoa miltä musta tuntuu, mutta siis musta tuntuu aivan vitun pahalta. Tää on tällaista. Kerro vaan. Niin, ajattele, mä seisoin siitä tämmösen ulkomaalaisen ihmisen kanssa, joka osaa ruotsia, osaa suomea, niin sen vieressä seisoin ja vittu sillä sanottiin, että joo, tää osaa se ruotsia. Helvetin vitun ruotsia. Saatana, kunhan sen nyt olisi puhunut edes suomea, niin mun mielestä se olisi ollut aivan täysin hyvä sille. Kyllä. Niin. Mä näen sen silleen, että siltä vaadittiin aivan täysin liikaa. Aivan vitun täysin liikaa. No, se on mun mielipide. Kyllä. Mites mitä me tehdään nyt sitten tämän asian suhteen? No, mun mielestä pitää niinku noiden maahanmuuttajien kanssa niinku lähteä siitä, että niille niinku ei lähetä vittu vaatimaan liikaa. Antaa niitten helvetti. Jos on niinku kyse siitä, että niille pitää jotain kielipolitiikkaa lähteä toimittamaan, niin sen mitä ne pystyy, niin se on ihan ok. Kyllä, kyllä. Niin. Mut hei, pistetäänkö musiikkia soimaan välillä? No, pannahan musiikkia soimaan. Pistetään vaikka Alice DJ Better Off Alone. Joo, tehdään näin. Kelpaako? Kelpaa. Hyvää Jees. illan jatkoa. Samoin sulle moi.